Joo, se on polvi. Tällaisia tekkejä. Joo, se on. Ison kokoinen siinä. Joo, tänne piiruun. Mihinkä se nyt meni? Mitäkö se sinne piiruskyyhän? Missä se tuo? Tuoko se nakuttaa? Siellä nakuttaa. Naks, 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 naks. Nakuttaa. Palokärkikö se on? Onko se palokärki? Kärki siellä. Sain mä nyt kertaas. Kyllä täällä vaan nähtävää on kun. Paljon kun. Kyllä täällä kannattaa liikkua. Mä oon ainakin sitä mieltä, kun toi näkee kaiken näköistä. Palokärkeä. Robotit jää kiinni. Nyt. Kärki siellä. Palokärki. Jos vaan kotona olisi niitä, ei näitä täällä, ei niitä siellä näkisi. Taka näkee, jos katselee netistä, niin. Mutta täällä näkee itse saapuvat tuo sitten kans. Kuvailee, kato ne. Tällästä. Katsotaan nyt. Saadaanko me jostain vielä uutta kuvakulmaa. Kyllä siellä. Nukuttuu. Kyllä tässä varmaan saa koko päivän olla. Ehto on täytyy syömääkin mennä. Onko se tuo, kun se on? Tuo se on. Mihin tuo? On se tuo vielä. On. On se joku kärki, se on. Siinä se on. Onko se kärki? Kyllä se varmaan siinä tikka se kumminkin ollut. On se sitten palokärki takaa ei, mutta on se ainakin ison kokoinen se. Tikka nakuttaa. Nakuttaa sitten. Semmosta. Jääkö et siihen nyt sitten? Nakuttaa. No, semmosta. Nakuta siinä. Se olisi hyvä, kun se koko puun saisi tuosta nakutettua kahtia. Ei vai sitä. Kauhea kolo seuraavan kerran, kun mä ajelen tästä ohitte. Sitten jaha, se on tehnyt oikein ison kolon. No niin, se on hyvä.